mä en mitti hirveesti niinku polttaa mihinkään ABS-rajalle, sitten alkaa lämpeneen niin ei oo esimerkiksi huomaa sitten näissä kahdessa seuraavissa. Nyt on kaasu pohja. Niin ei, ei hae paineita. Nyt alkaa, joo, tuolla on vastapaine, mutta nyt se otti täydet. Joo. Tässä voisi kakkosen laittaa, mutta nytkin on kaasu pohjassa ja nyt alkaa nyt vasta, joo. Tavalliset renkaat. Ihan tavalliset renkaat, joo nää. Tässä vähän kyllä vaihtoon meneekin kyllä pikkuhiljaa. Niin no. Takana olisi vielä vähän pintaa, edes me alkaa olla aika. Joo. Sileskonut jo. Silläkin saa aika paljon lisää. Joo, kyllä. Siis renkaita kun renkaita on helposti 2-3 sekuntia tällä jos vaihtaa sen. Niin no. Sieltä on vielä kummen prätkä. Etu vai takaveto? Etuveto. Joo. Mulla on itse asiassa ajovakautus ja luistonestokin koko ajan päällä. Että no niin mä tunnustelin ottaa tossa, että vähän niinku... Joo, se pikkasen jossain vaiheessa ottaa pikkasen kiinni, mutta... Joo. Voisi ottaa veke, mutta mä oon lähin sen takia, ettei se polta tuota sisäpuolen kumia sitten ihan. Joo. Sitten tulee prätkä päästä tai se. Thank you.
sellainen diesel, joo, että se 200 heppaa tässä pitäisi olla. Tämä painaa yli 1700 kilometriä. Joo. Täällä on radan huiput. Pitäis näet, nyt pitäis ottaa 50 tuohon kohta mittariin, 145 varmaan oikein. Joo. Mulla oli joku 107 kyllä tässä. Joo, kyllä varmaan. Pyörän kerkii saamaan aina. Joo, niin hyviä. Tähän ei kiinnittää mutkan jälkeen oikein yhtään. Mitä tässä on parhaita kierrosaikoja, mitä ajat? Siis Kekehän ajoin tän 1.11 ja Formula 3 sitä ajaa aivan vähän päälle 1.10. Joo. Ja on se 1.10 tai se Keke ajaa Formula 1, eli ihan näytös ajo. Et ei ne paljon Formula 3 sitä jää ja niin noin Legend sitten, esimerkiksi on rätkämoottori sinne pikkuauto, niin ne ajelee vähän päälle 1.3. Joo. Alkaa kaipaa vähän enemmän alustan ominaisuuksia, renkaita ja tehoa. Tähän on Ahvenistohan on aika semmoinen mikkihiirirata, että tää on niin paljon tiukkoja mutkia, aika kapea. No niin tuntuu joo, että on paljon. Joo, että Alastarolla pääsee jo paljon. Siellä on niin enemmän moottorirata, mutta Ahvenistossa syvä, että se on korkeusvaihtelu, se on aika kiva. Joo, niin no. No on. Mukavia tommoset mutkia. Joo, mutkia. Se on niin ihan saat. Sitten mökkimatkalla, kun menee mökille, siinä on motoparkki, se on musta paras lataa. Siinä on korkeusero, se on leveä ja sitten siellä on nopeita mutkia, että se vaatii niinku eniten kanttia. Joo. Mistä sä ostit tuon kameran? Se oli joku ihan tietokoneliike. Just joo. Kun katsoo vaan GoPro, niin nyt on tosi paljon. Kiitos kyllä joo. Tää on ja nyt on toi Compower toi. Joo, kaveri osti just Contourin. Joo, mutta mä ostin tän takia, kun tää on veden kanssa. Joo, 60 metriä pitkin. Joo, se on ihan rauhassa. Joo, mikä on kyllä? Puhelin kautta. On se kiva autolle. On tää eri uusi. Kiva, kun mulla oli toi samanlainen kypäri, kun toi harmaan tossa. Se on mikä joo. Who refuses to obey what he says?